Tämän päivän aiheena on tämmöinen teräsdetaljien laskenta. Ja, ensin ehkä nopeasti muutama sana, ketä me ollaan. Eli Strusoft on pohjoismainen rakennesuunnitteluohjelmiin erikoistunut talo. Ja, meillä on tämmöinen tuote kuin FemDesign, minkä pyörillä tänään pyöritään. Mutta kyse on siis ihan erityinen ohjelma, joka on tehty niin kuin rakennusteollisuuteen, mutta tämä soveltuu myös tuohon detaljien laskentaan siinä mielessä hyvin, että toi pystyy hyvin haastavia niin kuin rakenteita käsittelemään, jos on paljon vapautuksia ja se aina saadaan se laskenta menemään läpi, mikä on tietysti iso etu siinä, että jos me tehdään noita teräsdetaljeja. Ja tosiaan meillä on ihan käyttökohteena teräshalleja, betonirakennuksia, puurunkoja, ihan kaikenlaista rakennus- ja mekaniikkateollisuuteen liittyen, mitä pystyy vaan laskemaan FEMI-ohjelmalla. Ja minkä takia tämä webinaari on pistetty pystyyn, eli meidän asiakkaat tekee jo detaljeja, eli haluttiin vain nyt antaa siis tarkempaa tietoa, miten näitä kannattaisi tehdä ja minkälaisia on sellaisia hyviä periaatteita, mitä näiden mallintamisessa voi tehdä. Ja sitten meillä tuli edellisessä versiossa mukaan pintakontakti, eli pystytään mallintamaan erilaisten elementtien kontakteja, niin kuin tässäkin esimerkiksi kahden teräslevyn välinen kontakti, niin tämmöisiä pystyy mallintamaan epälineaarisella pintakontaktilla ja katsotaan, miten ne pystyy tekemään ja miten ne tulisi tehdä. Ja sitten nyt meillä tulee uudessa versiossa tai versiossa 23 tulee noin plastiset teräskuorimallit, eli pystyy mallintamaan erilaisia laippoja tai erilaisia myötäviä rakenneosia. Se on tietysti hyvä, koska yleensä nämä mitatustandardit perustuu siihen, että sillä saa enemmän kapasiteettia irti siitä. Ja totta kai nämä kaksi oikeastaan muutosta tekee sen, että on aika hyvä ohjelma sitten noiden detaljien tekemiseen ja sitten pystyy tekemään erilaisia hitsauskokoonpanoja. Nämä voi olla säiliöitä, siiloja, erilaisia altaita, mitä nyt ikinä onkaan, tai joku kahden palkin risteystä, jotain muita. Tai tietysti niihin voi yhdistää sauvoja, eli sauvamalleja pystyy yhtä hyvin kasaamaan ja tarkastamaan. Tänään puhutaan detaljeista. Ja sitten toinen hyvä puoli, meillä on hyvin laaja toi API, eli ohjelmointirajapinta. Ja katsotaan lopuksi esimerkkejä, miten tämmöisen teräsdetaljin pystyy automatisoimaan. Eli pystytte vaikka, jos teillä on joku Excel-pohja, mitä te olette aikaisemmin käyttänyt niin miten sen pystyy automatisoimaan. Tässä on vielä tämän päivän sisältö, ei siinä mitään, näette nuo aiheet, eli voitte palata tuohon. Viimeisenä on se automaatio. Ja tosiaan tässä on vielä kuvaus tuosta automaatiosta, eli jos teillä on tosiaan Tekla tai teidän yrityksen CRM tai Excel-faili tai jotain muuta, mätkäli, mikä tahansa, niin sieltä voidaan tosiaan luoda automaattisesti C-Sharpilla tai Grasshopper-koodilla tuo laskentamalli, epälineaarinen laskentamalli, joka myötää, jos on kontaktianalyysit. Ja sitten se lasketaan, palautetaan tulokset, vaikka pulttien voimat tai hitsien voimat, ja tarkastetaan ne tai viedään ne takaisin CRM:ään tai viedään takaisin 3D-malliin tulokset. Eli tämmöinen on tämä automaatiorutiini. Katsotaan kohta, miten tämä tehdään käytännössä. Se ei ole yllättävän, tai itse asiassa on yllättävän helppo tehdä. Ja näitä detaljeja, totta kai se tarkoitus on, että pystyy tarkemmin tietämään sen tai tutkimaan sen detaljin toimintaa, mutta on myös tilanteita, milloin näitä detaljeja ei kannata tehdä. Eli yksi tietysti kaikkein tavallisin on se, että meillä on jo valmiina jossain normissa joku taulukkoratkaisu, eli insinöörimaailmasta löytyy pilvin pimeä taulukoita tai normia erilaisten detaljien ratkaisemiseen, eli jos on joku putkinurkka, niin siihen löytyy valmiit kaavat Eurokodesta, jos on joku laippaliitos, niihin löytyy valmiit kaavat Eurokodesta, tai joku levy hitsataan jonkun rakenteen kylkeen, siihen löytyy valmiit kaavat. Eli tämmöisiä ei välttämättä kannata tehdä FEMI-mallia siitä, koska se on helpompi kirjoittaa ne kaavat, jotka on paljon luotettavampia ja nopeampia laskea. Et silloin tietysti kannattaa aina miettiä, että milloin se on oleellista näiden niin kuin FEMI-mallin tekeminen. Mutta silloin ei kannata tehdä, jos siinä on olemassa valmis tarkka ratkaisu. Ja toinen tietysti on se, että jos on olemassa jo ratkaisu markkinoilla, eli meillähän on linkki tuosta meidän FemDesign-ohjelmasta Ideastatikaan, eli me voidaan viedä koko rakenne sinne, tai pelkästään muutaman sauvan risteys, epälineaariset kuormayhdistelyt ja niiden voimat, ja sitten ne voidaan uudelleen, tai mitottaa ne liitokset Ideastatikalla. Eli tietysti näitä ehkä niin kuin tämmöisiä liitoksia, mitä voi tehdä Ideastatikalla, niin välttämättä kannata tehdä sitten erikseen detailina, koska tämä on jo valmis ratkaisu, että ja tämä toimii, niin minkä takia sitten tehdä semmoista, mikä on jo olemassa. Ja sitten tietysti toinen on nämä ihan tyypilliset liitokset, koska meilläkin on liitosmitoitusmoduuli tuossa meidän ohjelmassa, nämä on suoraan perustuu kaavoihin, jotka on paljon tarkempia kuin mikään FEMI-malli. Eli silloin tietysti on toinen syy, että jos teillä on pohjalevyjä tai laippaliitoksia tai jotain muuta, niin laskekaa vaikka meidän liitosohjelmalla tai sitten Ideastatikalla. Eli tämä on tietysti semmoinen kanssa tilanne, missä niitä detaljeja ei kannata tehdä. Eli siellä löytyy valmis ratkaisu tai valmis kaava.
Ja sitten tietysti tämmöinen käsite, eli milloin ne detaileja kannattaa tehdä, on se, että erilaisten palkkien epäjatkuvuusalueet, eli D-alueet, eli tyypillisesti me kuvataan teräsrakenteita sauvamalleilla, ja sauvamallihan on siis viiva, milloin jäykkyys. Mutta viivamallin risteys saattaa olla sellainen kohta, että se sauvamalli ei toimikaan, ja sitä sanotaan D-alueeksi, eli rakenteessa on yleensä N-alueita ja D-alueita, tai ei-epäjatkuvuusalueita, tai jatkuvuusalueita ja epäjatkuvuusalueita. Yleensä tämmöinen D-alue on sellainen kohta, missä se rasitukset ei kulje sauvan pituusakselin suuntaan. Esimerkiksi tässä sauvan keskellä täällä on tämä palkki, niin tässähän se kulkee sauvan pituusakselin suuntaan ne rasitukset. Ja sitten täällä nurkassa ne kulkee 45 asteen kulmassa tai täällä. Tai toinen syy tehdä tämä epäjatkuvuuskohta tai D-alue on se, että jos jännitykset keskittyy, niin kuin täällä on esimerkki, eli täällä on jännitys keskittyvä, eli totahan me ei sauvamallilla voida selvittää mitenkään. Ja tässä näkyy detailikuva, miten nuo jännitykset kulkee. Eli D-alue tarkoittaa semmoista kohtaa sauvamallissa, jota se sauvamalli ei pysty ennustamaan. Ja se on myös mahdollinen kohta tehdä se detaili. Eli tämä on ihan hyvä paikka tehdä semmoinen, jos ei tuon levyn lommahdukset tai paikalliset jännitykset, niin sitä on muuten vaikea ennustaa ilman detailimallia. Sauvamalli ei siihen pysty. Ja usein näitä kannattaa kuvata kuorimalleilla. Eli jos tosiaan se hyvä tapa kuvata tai hyvä tapa paikka tehdä detaili on sellainen, joka ei sovi mihinkään liitoseurokoden ratkaisuun tai minkään muun taulukkoratkaisuun. Tai sitten voi olla iso kokonaisuus, meillä voi olla siilo, säiliö tai joku semmoinen, halutaan selvittää sen sisäiset voimat, hitsien kestävyys, levykenttien rasitukset, lommahdukset, tai sitten sauvamallin risteyskohdat, niin kuin puhuttiinkin jo tuossa aikaisemmin. Se on semmoinen tyypillisiä käyttökohteita. Tietysti jos katsoo tätäkin, niin tämähän nyt melkein menee eurokoden kaavoilla tämä vasemmanpuoleinen, mutta tuossa on tuo reikä, että tietysti ehkä se nyt ei hirveästi vielä haittaa, mutta jos se olisi isompi se reikä tai se olisi useammalla puolella, niin sitten kannattaa harkita just sitä, että kannattaako sitä tehdä detailia. Eli silloin siinä voi joku mieli tai joku syy ollakin, että tästä kannattaa tehdä detaili. Tästä kannattaa tehdä detaili sen takia, toi putken jäykkyys on niin huono, että sitä ei pysty kuvaamaan sauvamallilla, jos meillä on putkimutka. Palataan siihen kohtaan. Sitten kuvaus, jos teette kuorimallilla näitä detaileja, eli kuvataan sitä levyllä, niitä teräslevyjä tai levymallilla, niin näissä on myös D-alue. Eli jos meillä on kahden kuorimallin risteys, eli tuolla tulee joku toinen levy ja toinen levy, niin näissä on myös niin sanottu epäjatkuvuusalue. Eli jos miettii, niin se kuorimallikaan ei pysty sitten ennustamaan tätä, eli siihen tarvitaan sitten tilavuusmalli sen risteyksen tutkimiseen. Usein se ei ole tarpeen, koska nämä hitsien mitoitushan on normitettu, ja se on helpompi mitoittaa noin hitsit voimilla, kun yrittää sitä sitten rakentaa jotain tilavuusmallia niistä hitseistä. Se tilavuusmalli ei hirveän hyvin toimi hitsien varmistamisessa tai väsymysmitoituksessa. Mutta on vaan hyvä pitää mielessä, että jos tekee kuorimallia, niin se kuorimallin risteyskohta itsessään on jo semmoinen, että sitä se kuorimalli ei pysty ennustamaan. Sitten kun me tehdään näitä kuorimalleja, meillä on hyvin tärkeää se, että mikä se verkon tiheys on. Eli jos meillä on taivutettuja kappaleita, niin suositus usein on, että 2-3 elementtiä taivutussuunnassa on semmoinen hyvä verkon koko. Ja jos meillä on perinteinen ensimmäisen kertaluvun verkko, niin silloin se suositus on jopa 3-5 elementtiä. Eli tilavuusmalleilla niin ehkä semmoinen 2-3 siinä paksuussuunnassa olisi semmoinen hyvä jako, jos on toisen kertaluvun verkko. Ja meidän ohjelmassa se asetus on tässä, kun meillä on laskentadialogi, niin se on tässä. Eli tämä tarkoittaa ensimmäisen kertaluvun verkkoa. Ja ensimmäisen kertaluvun verkolla, jos katsotaan, että meillä on 2, esimerkiksi tämä kuva täällä, meillä on 2 elementtiä tuossa taivutussuunnassa, niin tuossa on siirtymä kuvattu, niin kuin näkyy, miten iso virhe me tehdään, jos meillä on vain 2 elementtiä taivutussuunnassa. Eli oikea taipuma on 1,5 milliä, ja tässä laskentamallissa se on 0,7, jos meillä on ensimmäisen kertaluvun verkko. Samoin jännityksessä me tehdään vielä isompi virhe, eli jos me katsotaan tuon levyn jännityksiä, jos me taivutetaan sitä, niin tuolla on 7 megapaskalia ja tuossa on 3, eli se on ihan valtava virhe, jos me käytetään 2 elementtiä siinä taivutussuunnassa. Sen sijaan, jos me laitetaan se toisen kertaluvun verkko päälle, mikä tässä nyt on laitettu täällä, niin silloin se huomattavasti tarkentuu se, eli niin kuin jopa 2 elementillä me päästään hyvin lähelle sitä tarkkaa ratkaisua. Ei nyt ihan, ehkä 3 olisi se optimi, mutta niin kuin noin teoriassa ehkä jopa tilavuusmalleilla, niin ylä- ja alapinnan-elementeillä voidaan kohtuutarkasti kuvata sitä levyä. Mutta tietysti kuorimalli on parempi, koska siinä on se taivutusjäykkyys on täsmälleen oikein siinä, jos on ohuista levyistä rakennettu. Ja saman teon jännitys, jos katsoo, niin sehän on melkein niin oikein tuolla 2 elementillä. 3 päästään jo niin kuin hyvin lähelle sitä oikeaa tulosta. Eli tässä on se ero. Eli
ensimmäisen kertaluvun verkko, eli tuo laskenta-asetus ja toisen kertaluvun verkko. Ja aina kannattaa se pitää näillä kun laskee näitä kuorimalleja niin tuossa asennossa. Ja tämä koskee vain tietysti taivutussuuntaa, eli se levy on, tai taivutus siinä levyn suunnassa. Silloin se on tärkeää, että käytetään toisen kertaluvun verkkoa. Toinen asia on se, että jos meillä on kaareva, eli tässä on kaareva levy ja on laskettu noita, taivutetaan sitä levyä niin kuin sen kohti suoraan säteeseen vastaan, niin silloin se tietysti se, että se miten se ympyräkuorta kuvataan, niin se elementtien lukumäärä on hyvin oleellista. Eli täällä tosiaan kun ympyrämaisia tai kaarevia pintoja kuvaa, niin siinä kun näitä kuorimalleja tekee, niin se on hyvin oleellista, että sitä kuvataan riittävän monella elementillä. Mä en nyt tänään kerkeä käymään läpi niitä kaikkia sääntöjä, mitä tähän liittyy, mutta hyvä tietysti, että ehkä mieluummin liian tiheä verkko kuin liian harva, jos on kaarevia pintoja. Ja tähän se toisen kertaluvun verkko ei auta, eli jos on kaarevia pintoja, niin siihen vaan pitää uhrata paljon noita elementtejä, että se pystytään kuvaamaan tarkkaan. Sitten on vielä tästä verkon koosta sen verran, että jos teillä on joku taivutettu levy, eli tässä on nyt laippa, joka on taivutuksella, eli täällä on kohti suoraan levyjä tuossa, niin yrittää suunnilleen suhteuttaa siihen leikkausvoimapiikkiin ja sitten siihen levyn paksuuteen. Eli jos levyn paksuus on vaikka 10 milliä, niin semmoinen 10 milliverkko on ehkä sopivan kokoinen kuvaamaan sitä. Ja se suunnilleen vastaa tässä kuvassa tätä versiota. Eli tässä nuo leikkausvoimat ja taivutusjännitykset noissa huipuissa jakautuu jo suht tasaisesti. Taas täällä niin ehkä me tuhlataan jo liikaa laskentatehoa siihen. Tämä on taas liian epätarkka, että tuossa hujakoilla levyn paksuuden verran. Riippuen tietysti miten pistemäisiä olioita on, mutta sitten taas hirveästi ei kannata mennä sen levyn paksuuden niin kuin ohi, koska siinä on se, niin kuin puhuttiin siitä D-alueesta, niin se ei pysty enää ennustamaan se kuorimalli hyvin tarkkaan sitä, mitä tapahtuu, että se vaan laskenta-aika pitenee, mutta me ei saada parempia tuloksia siitä mallista ulos. Sitten vielä tärkeä on, että kun näitä kontakteja tehdään, näitä melkein joka malliin tulee, eli jos yritetään määrittää näitä kontakteja, niin minkälaisilla käsitteillä näitä pitää kuvata. Ja yleensä nämä Femi-malleissa nämä kontakti mallinnetaan sillä tavalla, että kun 2 kappaletta menee sisäkkäin, niin silloin niiden väliin laitetaan tavallaan penaltifunktio tai joku tämmöinen niin kuin voimafunktio. Eli tavallaan mitä enemmän ne menee 2 kappaletta toisiaan sisään, niin sitä enemmän niiden välillä vaikuttaa voimaa niissä kosketuskohdissa. Ja usein kun aloitellaan tai joku tekee näitä ensimmäisen kerran, niin sen hirveä niin kuin intuitio on tämmöinen, että halutaan tehdä semmoinen kontaktimalli, missä se jousivaki on 0, jos ne kappaleet ei kohtaa, ja heti jos tulee pienikin kontakti, niin se nousee äärettömyyteen se voima. Mutta tämmöinen ei Femi-laskennassa hirveän hyvin toimi, eli käytännössä joku tämmöinen huomattavasti loivempi jousivakio tuottaa paljon paremman tuloksen, eli tässä on meidän pintakontaktin ominaisuudet, eli sen sijaan, että tuohon jousivakion, mikä sen kontaktin jälkeen tapahtuu, niin mitä tähän laitetaan liian iso arvo, niin silloin se ei välttämättä tuota yhtään parempaa laskentamallia. Eli tämmöinen loiva on paljon parempi. Katsotaan kohta minkä takia. Ai niin, siis se kontaktivoima tietysti pitää olla riittävän iso, eli jos se on suhteuttaa siihen niin liitettävien kappaleiden jäykkyykseen, eli jos vaikka painetaan laippaa tasausvalua vasten, se voi olla vaikka sen tasausvalun jäykkyys suunnilleen kertaa 5-80. Eli se riippuu siitä liitettävästä osasta, mikä se jäykkyys pitää olla. Eli se pitää olla huomattavasti jäykempi se kontaktivoima kuin se liitettävä osa. Mutta sitten taas tuonne jonnekin tuhansiin kertoihin se liitettävän osan jäykkyys, siinä ei ole taas mitään mieltä, koska se vaan heikentää sitä laskennan tarkkuutta ja iteraatio ei onnistu niin helposti. Ja tässä on vielä esitetty, mitä tapahtuu, jos laittaa kontaktiin liian ison voiman. Eli tämä luultavasti on liian pieni, tämä 10 potenssiin 6 tässä kontaktissa. Eli jos katsotte, mitä siinä tapahtuu, niin tuo puristuspuoli, silloin kontaktissa menee ne puristuspuolet painuu toisiaan vasten. 10 potenssiin 7 on jo vähän parempi tulos, mutta vieläkin liian pehmeä tuolla. 10 potenssiin 8, nyt me ollaan suunnilleen ehkä siellä niin kuin osan jäykkyyden suuruusluokassa, ehkä vähän yli. Ja tässä me ollaan huomattavasti osan jäykkyyden suuruusluokan yli, eli nyt se puristuskontakti siirtyy tonne. Ja sitten jos me mennään johonkin älyttömiin arvoihin, vaikka 10 potenssiin 12 niin kuin täällä, niin se vaan miten monta iteraatiota se mallin ratkaisemiseen tarvitaan, niin se vaan kasvaa ja me tehdään periaatteessa tuo kontaktin laatu tai tuo pohjapainejakauma tai kontaktipaine, niin se jakautuu hyvin oudosti siellä, että se iteraatio tulee hankalemmaksi ja siitä tulee epärealistinen kontakti siihen malliin. Eli tämän takia se ei voi olla liian iso se kontaktin jousivakio.
Sitten vielä hitsien määrittämisestä, eli usein näitä se niin kuin ensimmäinen niin kuin intuitio, että nämä hitsit kannattaa mallintaa tämmöisenä tilavuuskappaleina Femi-malleihin, eli mallinnetaan se koko hitsi siihen rakenteeseen tilavuusmallina. Mutta näissä on se ongelma, että jos mietitään, miten hitsi tarkastetaan, niin se perustuu jännitykseen. Ja toinen ongelma on näissä, että nämä on ihan liian yksinkertaisia malleja siitä hitsistä, sekä murto- että väsymysmitoituksessa ja käyttöräjähtelämitoituksessa nämä tämmöiset mallit. Eli jos katsotaan, minkä näköinen oikea hitsi on, niin tämä, mitä me Femi-malleihin tehdään, niin tämä ei ole lähellekään sitä, mitä oikea hitsi on. Eli kun me katsotaan niitä mitoituskaavoja, mitkä on Eurocodessa, niin ne pitää jo sisällään sen kaikkein monimutkaisuuden, mikä liittyy näihin hitseihin. Täällä voi olla halkeamia ja siellä on lämpövyöhyke ja muuta, mitä tästä kokonaan puuttuu tästä meidän Femi-mallista. Vaikka se näyttää niin kuin geometrisesti suunnilleen oikealta, niin se on itse asiassa hyvin kaukana siitä, mitä oikea hitsi on ja minkälaisia jännityskeskittyviä sinne syntyy. Eli sitä vaan käytännössä on hyvin mahdotonta mallintaa niin kuin näihin Femi-malleihin tarkasti näitä hitsejä. Ja sitten jos katsotaan, miten näitä varmistetaan normissa, niin usein se perustuu vain siihen keskimääräiseen vetovoimaan siinä hitsissä ja jaetaan se tasaisesti tuonne pinta-alaan ja käytetään mitoituskaavoja. Ja sama pätee, jos me tässä oikealla puolella katsotaan näitä väsymysmitoituskaavoja, niin täällä lasketaan keskimääräinen jännitys siinä joko levyssä tai siinä hitsissä ja verrataan sitä väsymisrajaan. Eli ei me edes yritetä kuvata, ja esimerkiksi tämä väsymislujuushan perustuu koetuloksiin, eli siinä on mukana ne kaikki halkeamat, mitä tästä hitsistä löytyy. Ei me voida sitä Femi-mallissa niitä joka ikistä halkeamaa ja virhettä kuvata sinne. Eli oikeastaan se, jos miettii, mikä tähän maailmaan sopii parhaiten, on se, että me kuvataan sitä hitsiä vaan tai kontaktilla kahden kappaleen välillä. Ja haetaan sieltä voimat ja verrataan niitä sitten siihen suunnitteluspekseihin. Eli tällä tavalla saadaan paljon luotettavampi tulos siitä laskennasta irti. Eli jos meillä on kuorimalli, mitkä liitetään toisiin viivaliitoksella, no viivaliitoksesta me saadaan voimat ja voimat voidaan käyttää sitten varmistukseen tai väsymisvarmistukseen. Ja tietysti täällä on käytetty jonkun verran plastista laskentaa, eli tuo hitsi on myötänyt tuolla reunassa. Eli oikeastaan oleellista siinä Femi-mallissa, kun hitseen mallinta on se, että ne osat liittyy toisiinsa oikealla jäykkyydellä, eli me voidaan syöttää se hitsin jäykkyys sinne. Ja tulokset on helppoja käsitellä, eli me saadaan ulos siitä se voima per pituusmetri, mikä yleensä on helppo syöttää sitten sinne mitoituskaavoihin, tai momentti per pituusmetri siinä hitsissä. Ja kuorimallien etu on se, että me saadaan siitä suoraan niin kuin metrikuorma ulos. Tilavuusmalleista se voimien ottaminen ulos on huomattavasti hankalampaa. Ja viimeinen oikeastaan asia, mistä mä halusin puhua tässä niin kuin teoriaosuudessa. Tässä nyt tuli paljon asiaa pienessä ajassa, mutta jos te näitä haluatte tehdä, niin tietysti näitä on hyvä tietää. Eli laippaliitosten määrittely. Eli jos katsotaan, miten tämmöinen laippaliitos toimii, eli täällä on kappale, mitä painetaan alaspäin tuolta kärjestä. Tännehän syntyy vetopuoli tähän Femi-malliin tänne. Ja täällä meillä on pultit, jotka pitää sitä paikallaan. Ja tuo pultti tekee sen, että myös tuo levyn reuna painuu alas, eli tuolla on tuommoinen kampeamisvoima Q. Ja tällä tavalla yleensä pitää mallintaa, eli tämä kuva on Eurocodesta, eli se osoittaa, että myös tämä pitää huomioida, riippuen siitä pultin venymäpituudesta. Tuossa on tuo Eurocoden kohta, joka kuvaa tätä. Eli mitä tänne olisi hyvä saada tänne Femi-malliin tapahtumaan, niin meidän pitäisi saada muodostumaan tänne myötäviivat tuohon pultin viereen, ja tietysti usein tuonne uuman viereen, tai johonkin jännityskeskittymään sen ympäri. Eli ne on merkitty myös tässä kuvassa punaisella. Ja sitten pultteja me kuvataan oikein kokoisella jousivakiolla tuossa Femi-mallissa. Eli se perustuu siihen pultin venymäpituuteen ja sitten kaikkeen joustoon, mitä meillä on siinä pulttiliitoksessa. Ja silloin meille tulee tänne nämä kampeamisvoimat. Eurocode aina laittaa nämä kampeamisvoimat tuohon reunaan, kun tämä on käsilaskentamalli, joka on huomattavasti yksinkertaisempi, mutta se ei aina pidä paikkaansa. Jos meillä on hyvin leveä levy, niin ne ei tule tuonne levyn reunoihin, eli tämä Eurocode-malli ei ihan pidä paikkaansa, eli tämä on tarkempi tämä Femi-malli sitten siinä suhteessa. Mutta silti aina, jos se Eurocoden kaavataan mitenkään sopii, niin niitä kannattaa käyttää. Eli laippaa kannattaa kuvata kontaktilla, ja kontaktin määrittämistä me puhuttiin, että mikä se kontaktijäykkyys on, eli huomattavasti isompi kuin se liittävien osien jäykkyys, mutta ei kumminkaan liian iso, että se laskenta ei mene pipariksi sitten. Ja pulttia kuvataan jousivakiolla. Ja niin kuin näkyy, niin tuosta Eurocodesta löytyy hyvin hankaliakin näitä kombinaatioita, että kahteen suuntaan jäykistettyjä laippoja, mutta ehkä ihan tämmöistä, mitä tässä on, niin ei suoraan löydy, eli tässä voisi harkita sitä Femi-mallia, että saisi realistisemmat tulokset siitä. Nämäkin tietysti aina, jos löytyy kaava, niin kannattaa käyttää. Sitten on vielä viimeinen asia on pulttien mallinnus, eli mitä näitä kannattaa noihin Femi-malleihin laittaa. Eli
Tietysti niin kuin puhetta oli, se on tärkeää, että siellä on se oikea venymäpituus, oikea jousivakio, ja sitten tietysti kun mennään lähelle kapasiteettia, niin sen pultin pitää myötää, eli se pikkasen pettää sieltä, ja sitten se muodostaa sen systeemin, sen myötämissysteemin, sen levyn ja sen pultin kanssa. Eli tuossa on Eurocoden määritelmä siitä venymäpituudesta, joka nyt suunnilleen tarkoittaa sitä, mikä on se pituus, mikä venyy siinä murtorajatilassa. Eli pultin pituus plus puolet siitä mutterin paksuudesta ja prikkojen paksuudesta. Ja tietysti kaikki tasausvalut ja muut. Ja ankkureissa niin noin 8 kertaa sinne betonin sisälle. Ja näihin pystyy tietysti syöttämään myös plastisen voiman, niin kuin meidänkin ohjelmassa. Eli tässä on 2 tapaa esitetty. Eli meidän ohjelmassa voidaan syöttää sinne pintaliitos noiden 2 levyn välillä, joka kuvaa sitä pulttia, ja tämän pintaliitoksen jousivakio on sama kuin sen pultin jousivakio, eli pinta-ala kertaa kimmokerroin jaettuna sillä pultin pituudella. Tai sitten toinen vaihtoehto, me voidaan kuvata sitä viivamallilla, jossa on tietysti se etu, että jos siinä on suunnilleen oikea pinta-ala, niin se tuottaa suunnilleen oikean jousivakion automaattisesti sinne malliin. Ja tämä viivamalli voidaan sitten liittää jollain fiktiivisellä kuorimallilla tuohon pultin reunoille, eli hän tietysti riippuu kummasta tykkää, että näitä on muitakin tapoja, voi tehdä vieläkin hienompia malleja tehdä, mutta usein niitä ei kannata mallintaa siihen FEMin-malliin niitä pultteja, koska se on hyvin hankala mallintaa siinä, se vaatii tilavuuskappaleen luultavasti ja kontaktin niiden tilavuuskappaleiden välillä ja sitten se tosiaan sen laskennasta tulee hyvin hankalaa. Eli helpompi on sama kuin siihen hitseihin, eli ei mallinna niitä hitsejä sinne, vaan mallintaa sen pultin vaikutuksen siihen, eli sen pultin myötämisen ja jousivakion sinne. Eli syöttää sen pultin jousivakiona ja plastisena voimana sinne malliin. Sitten vielä nämä rakennuspalikat, miten nämä kuorimallit tehdään tässä meidän ohjelmassa. Eli levyt rakennetaan tuolla levykäskyllä. Eli tuossa on tuo levykäsky, joka löytyy tuosta. Siihen voidaan myös tehdä reikiä. Voidaan lisätä jälkikäteen reikiä poistaa, muokata noita nurkkapisteitä. Tai sitten voidaan DVG:stä valita pisteitä. Eli levykäsky suoraan ja siihen syötetään materiaali ja paksuus. Ja mahdollisesti se plastinen kuorimalli, jos se myötää, jos haluaa, että nämä laipat myötää tai levy myötää vedolla tai taivutuksella. Toinen on sitten nämä hitsit, eli näitä kannattaa kuvata tällä reunaliitoksella, eli tänne voi syöttää sen hitsin oikein jäykkyyden, joka on se kurkun pinta-ala kertaa suunnilleen sen hitsin paksuus, jos haluaa sinne sen tarkemmin ottaa huomioon. Ja tietysti nämä voidaan kirjastoida ja sitten syöttää tänne, ja sitten tietysti tarkastusvaiheessa on helppo lukea nämä hitsi ja voimat sieltä ja verrata sitä kun niille on laitettu nimet, niin verrata niihin kapasiteetteihin. Ja pintakontaktit tehdään tällä pintakontaktikäskyllä, eli se on tämmöinen hyvin yksinkertainen, piirretään vain pinta, missä 2 levyä on vaikutuksessa keskenään ja kerrotaan, miten kaukana ne levyt on toisistaan ja piirretään se siihen ensimmäiseen pintaan. Sitten automaattisesti kiinni toisissaan. Ja sitten nuo pultit, niitä on tietysti 2 tapaa tehdä, eli palkkikäskyllä voi tehdä pultteja, eli palkilla oikea pinta-ala ja sitten syötetään se sinne ja tuolla Fixture Cell-käskyllä voidaan myös tehdä linkit siitä palkista tuonne pultireiän reunoille. Tai sitten toinen tapa oli tämä, että mallinnetaan sitä pulttia pintaliitoksella, eli 2 levyn väliin pintaliitos, jolla on oikea jäykkyys, eli tähän tietysti käyttäjä saa itse kertoa sen jäykkyyden. Ja sitten vielä ennen kuin katsotaan noita käytännön esimerkkejä, niin ohjelman asetuksista löytyy muutama tämmöinen asetus, mikä kannattaa muuttaa, jos lähtee tekemään näitä detaljimalleja. Eli täällä ohjelmassa on suurin mahdollinen jäykkyys, ja tästä tulee ongelma siinä kontaktianalyysissä ja pintakontakteissa ja pintatuissa, koska tämä oletusjäykkyys pintaliitoksella on hyvin pieni, eli tätä joutuu nostamaan, ja niin kuin muistatte, että se pitää olla huomattavasti isompi se pintaliitoksen jäykkyys kuin liitettävien osien jäykkyys, eli tuohon on vaihdettu 10⁻9 tai 10⁻10, kannattaa laittaa tähän kohtaan. Eli me voidaan kuvata riittävän kovia kontakteja, eli oletuksena toi ei ole riittävän kova. Ja sama pätee näihin hitseihin, jos haluaa niiden jäykkyyttä kasvattaa, niin jos on hyvin isoja hitsejä, niin tätä suurinta jäykkyyttä tässä ohjelmassa joutuu kasvattaa. Ja toinen on tietysti, kun nämä on hyvin pieniä nämä asiat, mitä me kuvataan, niin tämä mittakaava kannattaa vaihtaa 1:1. Tällä samalla ohjelmalla tehdään pilvenpiirtäjiä ja talonrunkoja, teräshalleja, ja sitten jos detaljeja kuvataan, niin tuo mittakaava kannattaa vaihtaa pieneksi. Ja samaten kuormien koko, tukisymbolien koko, pintaliitosten koko, viivaliitosten koko, millä ne piirretään. Ja sitten oli vähän puhetta siitä automaatiosta, eli tähän tietysti ei välttämättä tarvitse mitään automaatiokoodia tehdä. Katsotaan kohta, miten se tehdään. Mutta
Meillä on myös mahdollisuus tuoda DVG tänne sisälle, tai me voidaan IFC-malli, eli Teklassa kirjoittaa ne liitoksen levyt IFC-mallina ulos, tuoda ne IFC-osat tänne, eli laipat erilaiset levyt, ja sitten meillä on kahdenlaista hyvin edistynyttä tämmöistä korjaustyökalua, jolla voidaan yhdistää nämä levyt toisiinsa, eli jatkaa ne levyt toisiinsa kiinni ja yhdistellä ne. Niitä mä en kerkeä tänään valitettavasti ajan puutteessa näyttää, mutta ne on tosi monipuolisia, pystyy tosiaan korjaamaan hyvinkin haastavia malleja. Meillä on tulossa myös uusi seuraava version työkalu, missä tilavuus IFC-malleja pystytään muuttaa suoraan yhdellä klikkauksella kuorimalleiksi, eli voidaan määrittää jostain tilavuus IFC-mallista nämä pinnat suoraan ja yhdistää ne sitten näillä kahdella työkalulla. Ehkä se tavallisin on näissä, mitä voidaan tehdä, niin on tuo IFC-malli, eli tuo DVG-malli ja muutetaan ne sitten levyiksi. Eli katsotaan käytännössä, miten toi toimii, jos me haluttaisiin rakentaa tuommoinen malli, eli otetaan nämä kaikki asiat, mitä tuossa äsken esiteltiin, niin käyttöön. Eli tässä me ollaan suoraan tuotu tänne 3D-DVG, eli me joko avataan se tai sitten tuodaan se tänne referenssinä, se on oikeastaan ihan sama kummalla tavalla tässä. Eli silloin täältä tulee tähän 3D-malliin nämä viivat tulee tänne, eli tässä on sitten 3D-DVG, josta löytyy nämä kappaleiden viivat. Niin kuin oli puhetta, niin ne levyt me kuvataan tällä levykäskyllä, plain plate, eli tällä voidaan määrittää levyjä. Tähän vaan suoraan syötetään se levyn paksuus, sanotaan vaikka 8 milliä tai 10 milliä. Tähän voi myös vaihtaa milleinä, se voi olla ehkä mielekkäämpää, kun piirretään pieniä osia, että mallinnetaan millimetreinä. Ja sitten pitää muistaa näissä levyissä, niin katsoa mitä materiaalia, että ei tehdä, jos me tehdään teräsdetailia, niin katsoa sitten täällä materiaalin puolella on nämä teräsosat valittuna. Ja miten näitä määritellään tässä DVG:stä, voidaan tietysti suoraan piirtää tässä joku levyosa tänne, tai sitten me voidaan valita tästä DVG:stä viivoja, eli jos me ollaan tuotu tuonne DVG, niin suoraan klikkailemalla näitä DVG:n viivoja se pystyy määrittämään levyn. Nyt se ei tehnyt tätä levyä, koska se tuolla oli useampi viiva, se ei tiennyt mitä me noista tarkoitetaan, niin pitää näyttää vielä kerran tuonne uudestaan, että ennen kuin se sulkee sen. Eli tuosta ei löytynyt levyä, mutta taas kokeillaan vielä uudestaan, tässä vaikka toi tuolta. No se onnistuu, tästä toi, pitäisi valita joku toinen levy, toinen pita. No nyt se sulki sen, eli se pysyy aina niin kauan, kunnes se on itsestään selvä, mitä sillä tarkoitetaan. Esimerkiksi tästä puuttuu tuo yläpuoli, tai siellä on useampi levy. Ja näihin voi samalla tavalla tehdä sitten reikiä, eli täällä on sitten reikäkäsky, ja sitten voidaan valita tuosta, anteeksi, nyt meni väärään levyyn. Eli tuossa on reikäkäsky, ja sitten voidaan valita viivoja DVG:stä, eli valitaan tuohon, ja valitaan toi viiva, ja se hetken miettii, ja nyt siellä tuli reikä siihen. Eli mikä tahansa näistä asioista voidaan sitten täältä muuttaa levyksi. Muutetaan taas vielä yksi vaikka toi tuosta noin. No, antaa olla enempää. Katsotaan sitten, miten niitä liitoksia tehdään, eli se on tässä samassa levyn yhteydessä. Eli jos halutaan tehdä niitä, vaikka määrittää hitsejä tänne, minkä voimia me halutaan sitten tarkastusvaiheessa tehdä, niin se löytyy tällä viivaliitoskäskyllä, joka löytyy tästä. Tässä on viivaliitos, tuossa on viivaliitoksen määritys, ja se toimii sillä tavalla, että valitaan joku kappale, ja valitaan tuo alareuna, ja klikataan siinä hiiren oikealla, ja valitaan sitten täältä joku tyyppi. Eli mä oon tänne valmiiksi tehnyt tämmöisen kuin hitsi A3, eli tässä on laitettu hyvin iso jäykkyys, hyvin iso kiertojäykkyys, ja annettu vain nimi sinne, mutta jos te haluatte, niin näitä omia sanoja pystyy tänne kirjastoon syöttämään, eli pystyy nämä kirjastoimaan nämä liitostyypit. Ja silloin se näyttää tälleen tekstinä sen liitoksen, eli tässä on hyvin helppo sitten nämä liitokset määrittää, mistä me halutaan sitten ottaa ne suunnitteluvoimat ja mitottaa ne asiat. Voi useampia vaikka satoja hitsejä laittaa kerralla tähän rakenteeseen tai kaikkiin reunoihin. Sitten tietysti tuo reikä, no tämä en näyttänyt, totta kai tähän saa myös nämä jos on näitä reikiä, niin nämä pystyy muuttamaan nämä DVG-ympyräkaaret reijiksi. Ja sitten jos tietysti, niin tässä myös ohjelmassa pystyy itse piirtämään totta kai, eli tässä annetaan ihan käytännössä AutoCADin vastaavat piirtotyökalut, mutta täällä on myös näiden olemassa olevien alueiden muokkaamisen käskyä, eli jos haluaa näitä alueita muokata, niin näihin pystyy tosiaan lisäämään näihin kuorimalleihin osia, tai pystyy poistamaan niistä osia, ja pystyy tekemään reikiä, tai poistaa jonkun osan. Eli tässä ei tietysti välttämättä se DVG tarvitse tuoda tai IFCtä, että se on hyvin helppo se rakenne muokata myös tässä.
Ja myös näitä viivoja pystyy käyttämään toisessa vaiheessa, eli jos meillä on kuormia, niin me voidaan myös kuormia, esimerkiksi pintakuormia määrittää suljetun käyrän avulla. Eli otetaan tuosta vaikka Y-suuntainen kuorma ja otetaan toi viivan määritys ja halutaan vaikka tuohon laittaa kuorma. Ja nyt se kysyy kuormatapausta, kun meillä ei ole yhtään, mutta voidaan myös määrittää pintakuormia tällä DVG-viivojen avulla. Täällä sitten tietysti syntyy se malli, että nyt mä en enempää tätä näytä. Niin joo, siis jos nyt haluatte niitä kahden kappaleen välisiä pintaliitoksia, niin niitä voisi vielä nopeasti näyttää. Eli ne löytyy täältä samalla täällä rakennevälilehdeltä. Ja pintaliitos on tossa, eli jos haluaa vaikka näiden kahden kappaleen väliin tehdä pintaliitoksen, niin se on tossa suoraan toi pintaliitoskäsky. Ja on se kontaktietäisyys, eli mä laitan tuohon -1 sentti, että vaikka haluan tämän levyn alapuolelle tehdä kontaktia, niin se ottaa kiinni kaikkiin niihin levyihin. Ja täällä on nyt tärkeää, kun tekee tätä pintaliitosta, eli tänne syöttää ensinnäkin se, että onko se liukuva liitos, usein nämä kontaktit, niin näihin ei haluta kitkaa, niin ne voidaan irrottaa nuo X ja Y. Ja sitten tässä on tämä puristus ja veto, tämä Z-jousivakio tässä pintakontaktissa. Jos halutaan, että se tosiaan ei ota puristusta, niin voidaan laittaa tähän Z-tension. Ja sillä se oikeastaan syntyy, eli klikataan hiiren oikealla ja sitten kerrotaan, mitkä alueet on kiinni, eli vaikka toi alue on kiinni. Nyt tuossa yläpuolella, jos piirtäisi levyn, niin nyt se olisi käytännössä kiinni tuossa. Paitsi jos sinne välille syntyy veto, niin silloin se kontakti irtoaa. Tuossa oikeastaan tuo mallintaminen on. Sitten tietysti joskus, jos on isompia tilavuuskappaleita, niin niiden mallintamiseen löytyy. Eli jos on vaikka tämä kappale, niin miten tämmöisen pystyy tekemään, niin taas siitä esimerkki. Eli tietysti jos on noita tasaisia neliönmuotoisia levyjä, niin niiden tekeminen on helppoa. Mutta tässä löytyy tilavuuskappaleita, eli tähän ohjelmaan pystyy tekemään erilaisia tilavuuskappaleita, ja niitä pystyy kombinoimaan keskenään. Eli se tapahtuu siis sillä tavalla, että otetaan täältä, piirretään tänne tilavuuskappale, ja näitä pystyy suoraan näiden valmiiden käyrien mukaan määrittämään. Eli jos tänne on muutama käyrä, niin voidaan tehdä tämmöinen yleinen tilavuuskappale. Tämä ensimmäinen tilavuuskappale on semmoinen, että valitaan viiva ja valitaan viiva, ja se tarkoittaa sitä, että me halutaan ottaa vaikka toi viiva, tuo piti olla päällä, eli viiva, ja sitten se myös se ohjaava käyrää viiva, ja nyt tuosta syntyy tilavuuskappale. Tämän avulla voidaan sitten erilaisia kuorimalleja tuottaa. Tämä toinen vaihtoehto, että jos me otetaan tästä nyt toi käyrä, ja sitten toi käyrä, nyt se tekee tämmöisen suppilon, tai tietysti toinen vaihtoehto voidaan valita, että se seuraa sitä käyrää, eli otetaan uudestaan toi sama. Sanotaan, että se seuraa sitä käyrää, eli sanotaan, että toi käyrä, ja sitten tuossa on toi käyrä, nyt meni vahingossa samaksi. Eli se haluaa aina kaksi asiaa, se haluaa sen käyrän, mitä pursotetaan, tai sitten ne oikeastaan helpompi otetaan tuo ensimmäinen pois, niin ei tule valittua sitä. Se haluaa kaksi asiaa, eli se haluaa sen, mitä pursotetaan, ja sitten mitä pitkin, eli taas toi, ja sitten nämä käyrät. Ja nyt se tekee putkimutkan. Tietysti jos haluaa vaikka nyt vielä tehdä tuohon kahden kappaleen yhteisen alueen, niin sekin onnistuu. Sanotaan vaikka, että tämä liittyy tuohon kylkeen, niin voidaan ottaa tuo sama käsky. Eli otetaan toi viiva ja pitkin. Toi ja toi. Taas meni pieleen, eli mä aina valitsen väärin ihan pieni hetki. Eli tuossa on toi kappale, nyt se menee oikein. Eli toi pitää aina hiiren oikealla painata, nyt se meni oikein. Ja näiden välille sitten täältä löytyy oma sitten, eli täällä on tämä muokkauskäsky, niin täällä on tämmöinen, kun muokkaa tilavuuskappaleita. Ja näille voidaan hakea vaikka ero, eli sanotaan, että ero noiden kahden välillä, niin silloin se tekee tuohon reiän. Tai sitten toinen vaihtoehto, että haetaan niille yhteinen alue, eli toi ja toi, ja nyt ne on yhdistetty. Ja nyt voidaan vaikka tämän tilavuuskappaleen pinnat muuttaa kuorimalleiksi suoraan, eli voidaan vaikka valita tuosta, että olemassa oleva alue, jos mä valitsen tästä mallista jotain, niin nämä muuttuu sitten kuorimallin palansiksi, ja nämä voidaan sitten verkottaa ja laskea toi malli, jos tämä alkuperäinen kuorimalli voidaan poistaa. Eli tällä tavalla noita monimutkaisempia osia pystyy tekemään sitten tuohon osaan tai tuohon rakenteeseen. Voitaisiin vielä katsoa esimerkkinä joku
joku yksi osa, esimerkiksi tässä, miten tämä osa on tehty, jos tästä nyt olisi iloa, että miten tämä on rakennettu. Tämmöinen on tehty suoraan, tämä on levykäskyllä tehty, toi on levykäskyllä tehty, ja näiden välille on määritelty pintaliitos tuossa välissä. Sitten pultit on mallinnettu jollain tekniikalla tonne. Se on mallinnettu viivamallilla, eli se on viivamalli siihen piirretty välille ja se on yhdistetty tuohon pultin reunoille. Ja samaten nämä ankkurit on tehty viivamallilla ja yhdistetty tuohon kuorimalliin. Ja sitten tähän seinäkontakti, mihin tämä seinä on tehty, niin tänne on määritelty pelkästään puristusta ottava tuki ja lopputulos on joku tämän näköinen, että on vähän isompi tuo siirtymätila, niin näkyy tarkemmin mitä siinä tapahtuu. Ehkä ihan noin iso, mutta joku tommonen. Eli täällä näkyy, missä se puristuu seinää vastaan ja missä taas nuo ankkurit sitten vetää. Eli tällä tavalla tässä samalla tavalla näkyy, miten nuo levyt puristuu toisiaan vasten. Ja nämä on suht nopeita, eli tämmöisen pystyy tämän kokoisen mallin laskemaan noin 30 sekunnissa epälineaarisesti myötävällä. Tai ehkä, jos se materiaalimalli on myötävä, niin noin minuutti on tämän näköisen mallin laskenta-aika. Onko teillä jotain kysymyksiä tai mitä te haluatte nähdä tässä vaiheessa? Jos ei ole, niin mä seuraavaksi näytän, miten näitä pystyy sitten automaation avulla tekemään vaikka Excelistä suoraan tai jostain Mätkädistä tai CRM:stä tai mistä hyvänsä. Eli miten sitä automatisoidaan. Eli tässä tämä prosessi. Eli meillä on Tekla-malli, Revit-malli, me voidaan siitä suoraan automaation avulla kirjoittaa tämä laskentamalli, syöttää sinne kuormat, kontaktit, tuennat, ihan kaikki, se laskee sen automaattisesti ja palauttaa tulokset, hitsien voimat, ankkurien voimat. Ja mä näytän ensimmäisen esimerkki on Grasshopperilla, eli miten se Grasshopperilla kirjoitetaan tuohon laskentaohjelmaan. Ja toinen esimerkki on sitten C-Sharp-koodia, eli katsotaan miten sitten ihan, jos haluaa vaan koodata. Ja tämä toinen esimerkki, mikä mulla on, niin tämä tekee Excelistä sen failin. Eli Excelissä annetaan vaan sen mallin parametrit ja se tuottaa sen laskentamallin. Tässä ensimmäisessä niin mä en ole tehnyt tässä Grasshopper-koodissa nyt ollenkaan sitä kappaleen tuottamista sitä varten, koska sehän on tietysti teidän oma asia, eli teillä on vaikka joku tietty säiliö tai tietty palkkien risteys, minkä te haluatte aina kuvata, ja niitä on tuhansia erilaisia, niin silloin te voitte parametrisoida sen ja tuottaa itsenä geometriat Grasshopperin avulla. Jos ette tiedä, mikä on Grasshopper, niin se tarkoittaa Rhino-ohjelmaan tehtyä tämmöistä lisäosaa, millä pystyy tuottaa 3D-grafiikkaa parametrien avulla, ja sitä pystyy kirjoittamaan joko Teklaan, Revittiin tai sitten laskentaohjelmaan. Ehkä se selkeämmin näkyy sitten, kun katsotaan tuossa ihan käytännön esimerkillä sitä. Suljen nämä muut mallit täältä taustalta, niin tässä ei tuolla on vielä yksi turha malli. Teillä on joku kysymys? Mitotustuloksia. Tosi hyvä pointti. En näyttänyt. Mä voisin näyttää katsotaan, avataan joku malli, missä meillä on tuloksia. Eli otetaan tuolta tuossa on joku malli. Avataan joku niistä valmiista, niin mun ei tarvitse tehdä mitään. Otetaan vaikka ehkä tämä kaikkein yksinkertaisin malli. Tästä on ehkä helpoin ymmärtää, että tämä tulee. Mutta siis sanotaan näin, että tulosten käsittely on suht helppoa tässä. Että se ongelma tulee oikeastaan siinä, että miten se malli rakennetaan. Ja toi oli vaan pintaraapasu, mitä tänään käytiin läpi näistä Femi-mallien tekemisestä. Että se on tietysti oma taiteenlajinsa. Mutta tänne on määritelty tuo hitsiliitos tuohon reunaan ja sitten samaten tonne. Ja jos näitä hitsejä haluaa mitottaa, niin täältä löytyy, kun ollaan tässä analyysin välilehdellä, niin tässä ohjelmassa on tulokset, ne löytyy täältä tai sitten oikealla Quick Toolsien alta. Ja esimerkiksi hitsien voimat, ne löytyy suoraan tästä Connection Forcesin alta, eli täältä löytyy noiden hitsien voimat. Ja nämä viivatulokset voidaan esittää tähän, tuossa voidaan ottaa ensinnäkin sen, mikä on se verkon tiheys ja minkälainen jakauma, eli pehmennetäänkö sitä vaan tämmöisen Femin raapedata. Ja yleensä näissä kannattaa esittää vain yksi voima kerrallaan, eli tietysti näissä hitseissä niin ehkä tuo FY on se kaikkein oleellisin voima, eli tässä näkyy se hitsin voima. Ja näitä voi tietysti kysyä näistä joka ikisestä hitsistä, että monta kilonewtonia per metri sen hitsin läpi kulkee. Ja täällä se on myötänyt se hitsi, niin sen takia se tasoittuu tuolla hitsin päässä se jännitysarvo.
Joo, eli kysymys, eli voiko nämä esimerkit ladata johonkin ja sitten tutkia? Voi ladata, mä lähetän nämä kaikille osallistujille, meidän nämä laskentamallit, kaikki mitä tässä on näytetty. Voitte sitten itse tutkia hitaammin. Eli tarkoitushan tämä ei ole koulutus, tämä on niin kuin näyttää mikä on mahdollista ja vähän niin kuin niitä periaatteita. Eli tuossa oli ne hitsien voimat. Tietysti näistä hitseistä saa myös kokonaisvoiman, jos haluaa käyttää jotain eurokoneen kaavaa, miten ne jaetaan sitten toi voimat. Kuorimallaista tietysti saa ulos tietysti jännitykset, ja sitten jos se myötää, niin täältä löytyy, että miten paljon se on mennyt yli myötörajan ja miten lähellä ollaan muuttovenymään niissä kappaleissa. Mutta esimerkiksi tässä on levyjen taivutusjännitys. Nyt tietysti ihan tänne hitsin lähelle ei voi mennä, koska niin kuin oli puhetta, niin se on sitä D-aluetta, eli siellä se kuorimallin ennustuskyky ei enää riitä, mutta tuossa näkyy suunnilleen, missä kohdassa mennään jännityksessä. Onko meillä kysymys? Kiitos, joo. Kaikki saa nämä linkit ja tosiaan tämä PowerPoint-esityksenkin vielä. Eli tässä on nuo jännitysarvot ja näitä tosiaan pystyy helposti tässä uudessa versiossa muokkaamaan, eli monta väriä, mikä on se maksimiarvo ja näin poispäin. En mä tiedä, onko tässä oikeastaan mitään tukireaktiot, sauvan voimat, jos kuvaa niitä, tai sitten jos kuvaa niitä pultteja pintaliitoksina, niin ne pulttien voimat löytyy tästä. Jos kuvaa pultteja sauvamalleilla, niin silloin täältä löytyy, no nyt tässä ei ole sauvamalleja, mutta jos täällä on, niin täällä on semmoinen kuin bar forces, ja sieltä löytyy se normaali voima ja leikkausvoimat niissä pulteissa. Alright, nyt mennään sitten siihen automaatiopuoleen, jos ei ole vielä jotain muita kysymyksiä. Vielä, että meillä ei ole mitään auki. Tuolla on vielä yksi FEM-design auki. Tuossa on se ongelma, että se aina käynnistää, ja sitten kun useampi laskentamalli päällekkäin, niin sit siitä laskennasta tulee sen verran hidasta. Tuo automaatio aina vaatii, että meillä on 3D-rakenne auki taustalla. Me vaaditaan sen lisenssi, ja se käyttää myös sitä 3D-rakennetta. Eli teillä pitää olla aina yksi FEM-designin 3D-rakenne auki, jos te haluatte automaatiota käyttää. Ja sitten vaan asennetaan Grasshopper-koneelle. Mä kerron vielä kohta tarkemmin, että miten toi Grasshopper asennetaan. Grasshopper tulee siihen Rhinon päälle, ja meillä on oma plugin, jonka saa asennettua. Tämä on omat työkalut, eli tämä välilehti on tämmöinen kuin FEM-design täällä. Ja tässä on nyt lyhyt skripti, tai ei tämä nyt niin lyhyt. Aluksi tämä näyttää monimutkaiselta, mutta itse asiassa tämä on hyvin, hyvin yksinkertainen tämä skripti, että katsotaan kohta tarkemmin, miten tämä toimii. Tämä skripti kirjoittaa minkä tahansa osan tämmöisen levyjen väliset kontaktit, voimat tähän laskentamalliin, mitoittaa sen, ja sitten me voidaan tehdä mitä tahansa täällä. Me voidaan tarkastaa ankkurit, voidaan tarkastaa pultit, tarkastaa hitsit, tarkastaa levyt, ottaa levyistä jännitykset ulos, ottaa vaikka levyjen lommahdukset, millaisilla jännityksillä lommahtaa ja mikä on jännitys, ja laskee lopulta se kapasiteetti perustuen lommahdukseen. Ottaa pulttien voimat ja laskee niistä sitten irti sen, että kestääkö ne, tai ankkurien voimat kampeamisvoimien kanssa. Mutta lähdetään täältä oikeastaan ylänurkasta liikkeelle. Ja se, mikä tästä skriptistä nyt puuttuu, ja totta kai tämän te myös saatte itselle tämän webinaarin jälkeen, mikä tässä puuttuu, niin siis se, miten se osa tehdään, koska eihän se tietysti, mä en voi sitä valmiiksi tehdä. Mitä mä nyt teen, niin mä vaan haen tuolta Rhino-mallista nämä levyt. Eli pinnat, mitkä on tässä levykerroksessa, tai kontaktit, niin kontaktilevykerroksessa. Eli siis totta kai te itse tähän sitten teette koodin, joka tuottaa vaikka leveyden ja paksuuden ja pituuden perusteella jonkun levyn sinne. Materiaalit tietysti on valmiina, me löytyy suoraan, meillä on FEM-designin materiaalitietokanta täällä, eli voidaan hakea materiaalit, ja tästä kun tätä liukusäädintä vaihdetaan tässä nyt, niin voidaan sitä materiaalia vaihtaa tuossa lennossa, eli nyt se vaihtaa tuon materiaalin. Nyt se tietysti, kun mä vaihdan tämän materiaalin, se saman tien päivittää tämän meidän laskentamallin, eli se laskee sen mallin, mitoittaa sen, tarkastaa jännitykset uudestaan. Ja nyt se laskee, miksi tämä kestää niin kauan, niin se laskee sen epälineaarisesti. Eli ihan mikä tahansa tässä mallissa muuttuu, vaikka joku korkeus muuttuu, palkin paksuus muuttuu, mikä hyvänsä siinä mallissa muuttuu, niin se päivittää sen saman tien tässä laskentaohjelmassa ja tekee tämän mallin tyhjästä. Eli kun vaihdan tätä materiaalia, niin se tosiaan laskee sen uudestaan. Vaihdoin itse asiassa sitä 2 kertaa, että se laski sen aina uudestaan. Tuon päivittymisen totta kai saa pois päältä, että jos se
häiritsee, niin voidaan tehdä, varsinkin kun tehdään epälineaarisia laskentoja, niin siinähän menee aina 30 sekuntia tai minuutti hukkaan siinä, niin se ei välttämättä ole tarkoituksenmukaista, että se laskee sen aina uudestaan. Hetki, että mä itse asiassa 3 kertaa vaihdoin materiaalia, katsotaan jos tämä jäi jumiin, koska mä vedin sitä liukusäädintä, niin se saattoi olla, että se kokeili 20 eri materiaalia siinä. Jos tämä nyt tehtiin, oli vähän ehkä huono esimerkki tuossa muuttaa tuota kenttää, koska nyt se käy ne kaikki materiaalit läpi siinä. Nyt se lopetti, eli se 4 materiaalia pitotti. Me aina saadaan uudet voimat täältä joka kerta, kun me vaihdetaan materiaalia. Jos te ette halua, että se päivittyy, niin tässä on tämmöinen suorita laskentakomponentti. Se löytyy täältä meidän FEM-designista ja täällä on laskenta ja täällä on tämmöinen kuin run calculation. Ja tässä on tämmöinen ominaisuus kuin, että run node, eli tämän kun laittaa pois päältä, niin se ei päivity, eli voidaan vaihdella materiaaleja tai mitä tahansa vapaasti. Mutta nopeasti tämä skripti, mitä tämä tekee, niin täältä tulee materiaalit. Sitten jollain parametrilla voitte tehdä levyosat, voitte hakea ne Excelistä tai mistä tahansa AutoCADista tai toiminnanohjausjärjestelmästä. Sillä tehdään laatta, ja laatat pannaan tänne elementti- tai siis laskentamalliin. Anteeksi, toi tekee siis syöttää nuo elementtiverkon koot, ja sinne pannaan laskentamalliin, ja laskentamalli paiskataan tähän laskentaobjektiin, ja sitten sieltä tulee ulos nämä tulokset. Sitten me voidaan kysyä erilaisia voimia ulos, eli vaikka tukireaktioita tai palkinvoimia tai hitsien voimia, ja tarkastaa ne hitsit ja palkit. Sitten tietysti kaikki poikkileikkaukset muut löytyy valmiina. Täällä on FEM-designin materiaalitietokanta tuotu, eli tässä voidaan suoraan katsoa, mitä täältä löytyy tästä meidän laskentaohjelmasta, minkälaisia profiileja, samoin kuin niitä materiaaleja pystyy vaihtamaan. Kuormatapaukset totta kai joutuu tekemään vähän niin kuin tyhjästä, koska niitä ei oikeastaan mistään tule. Eli tässä on suoraan tehty yksi kuormatapaus ja sitten yksi kuormayhdistely ja määritelty yksi viivakuorma 110 kilonewtonia metrillä. Ja pintakuormat tulee tuolta ja ne menee sinne laskentamalliin. Tuossa näkyy sitten, mitä se laskentamallin sisällä on. Siis vaikka tämä näyttää yksinkertaiselta, niin nämä on hyvin yksinkertaisia asioita, nämä, mitä tässä tehdään, eli, tai monimutkaiselta. Ja nämä muut asiat, mitä te nyt oikeastaan tiedätte, eli tässä on suoraan levykäsky, eli täällä määritellään levy ihan niin kuin siinä FEM-designissa, niin me tarvitaan vain joku geometria pinta siihen, että voidaan tuottaa se levy ja materiaali. Tai jos me halutaan tehdä se pintaliitos, niin se löytyy täältä. Eli tuossa on pintaliitos, eli tällä tavalla voidaan tehdä pintaliitos 2 levyn välille. Esimerkiksi täällä me ollaan laittu kaikki muut jousivakiot pintaliitoksessa nollaksi, mutta tuo puristusjousivakio on ainoastaan päällä siellä. Tällä tavalla se kirjoittaa sen malli. Totta kai me voidaan myös tehdä sille, että me vaan avataan se malli, eli jos vedetäänkin viiva tonne, niin se vaan avaa sen mallin sen sijaan, että se laskisi ja mitoittaisi sen ja hakisi tulokset tähän. Katsotaan vielä se toinen esimerkki, vai onko teillä jotain kysymyksiä tästä, että miten tämä toimii? Voisin ehkä sen verran vielä näyttää, että tässä on 3D-rakenne, mistä se hakee ne levyt, mutta tietysti ehkä tarkoituksenmukaisempaa on, että teette sen jotenkin parametrien avulla ne levyt, eli generoitte näitä levyjä sitten sen mukaan. Tai totta kai, jos et pystytte tuomaan sen teklamallin tähän, niin sitten voitte käyttää tätä Rhino-geometriaa, mutta se idea on se, että minkä takia mä oon piirtänyt tämän tähän, on se, että mun ei tarvitse tänne tehdä semmoista, mikä ei ole kenellekään asiakkaalle arvokasta. Pysytään yksinkertaisena tämä skripti. Mä näytän vielä sen toisen tavan tehdä tätä automaatiota, eli totta kai me voidaan kirjoittaa C-sharp-koodia tai sitten Python-koodia, jolla tehdään se. Mä en nyt tähän syvällisemmin mene, mutta te saatte tosiaan tämänkin lähdekoodin saatte tosiaan itse. Mutta se, mitä tämä ohjelma tekee, kun mä käynnistän tämän lähdekoodin, niin tämä hakee Excel-failista levyjen mitat ja mitottaa nostokorvakkeita. Eli haetaan tuohon se Excel-failin nimi, tämä hakee. Ja sitten siitä mallista voidaan palauttaa vaikka jännitykset, eli meillä on vaikka, voisin näyttää minkä näköinen tuo Excel-faili on. Eli se on yksinkertaisesti tämmöinen, missä on nostokorvakkeen mitat ja sitten reikien koko ja sen paksuus ja mikä kuormitus siihen nostokorvakkeeseen tulee. Ja tähän me voidaan sitten palauttaa sieltä FEMI-laskennasta ne tulokset takaisin, eli tämä laskee 40 kappaletta nostokorvaketta 30 sekunnissa ja mitottaa ja kertoo, mikä näistä kombinaatioista vaikka on mitottavin, eli nämä voi tulla toiminnanhausjärjestelmästä tai jostain listasta, tai nyt tässä tapauksessa ne tulee Excelistä, kuka ei nyt tykkäisi Excelistä.
tuolla on toimia ohjelma, ja sitten painetaan vaan tuosta, että käynnistä FEMI-laskenta. Nyt se kutsuu luonne nostokorvakemallit tällä koodilla. Tämä koodi on joku semmoinen 20 riviä pitkä, että tämä ei ole hirveän monimutkainen, tämä melkein ymmärrätte. Ymmärrätte, jos te katsotte hitaammin sitä koodia. Eli mitä tämä tekee, niin tämä joko avaa sen, tai sitten tämä mitottaa sen. Voidaan vielä laskea, niin näette, mikä tässä on ideana. Eli painetaan tuolta laskentanappulaa, lasketaan tämä malli ja lasketaan kuormayhdistelyt, koska ne vaan toimii epälineaarisesti. Jos halutaan, että se materiaali myötää siellä. Eli se automaattisesti teki tähän laskentamallin 40 erilaisesta nostokorvikkeesta. Tämä on huono esimerkki, eli tähän löytyy taulukkoratkaisu tämmöiseen nostokorvikkeeseen. Näitä on valmiina taulukoituja ratkaisuja. Tähän ei välttämättä juuri tätä komponenttia, 15 sekuntia kesti, tätä komponenttia ei välttämättä kannattaisi niin kuin automatisoida. Vielä noi tuet, nythän se tukien mittakaava oli väärin, niin kuin oli puhetta. Nämä pois. Mutta tätä ei kannata automatisoida. Tämä on niin kuin hyvin huono esimerkki siitä, että mitä kannattaa automatisoida. Nyt tämä olisi voinut mitottaa ja palauttaa nämä jännitykset. Mä jätin tarkoituksella tämän laskentamallin auki. Eli otetaan vaikka tuosta vaan kuorimalli ja jännitys esille ja katsotaan, miltä se näyttää, eli mitä se on tänne tehnyt. Eli tuossa on nyt noiden nostokorvakkeiden jännitys, ja tästä voidaan sitten katsoa suoraan, että mikä täällä on, taas tuohon joku mittakaava. 5 megapaskalin pykälyksillä, ja mitäs muuta. Määrätään, että mikä on se suuri jännitys tässä mallissa, mikä se piirtää, eli pannaan vaikka joku 300 megapaskalia punaisella värillä. No joo, tässä on nyt ihan riittävästi, saatte vaan idean tästä selville. Heti sitten yhdellä silmäyksellä. Tai totta kai nämä jännitykset voidaan lukea sitten se ohjelmointiraapinnan läpi takaisin sinne Exceliin ja palauttaa niin kuin oli esitetty. Näkee heti isosta joukosta, että ehkä luultavasti tämä pieni nostokorvake tuolla on se pahin tilanne nyt. Ja mitä tämä tekee, niin tämä kirjoittaa tuolla C-Sharp-koodilla tänne kuormat, ja sitten se tekee kuormayhdistelyt ja määrittää nuo epälineaarisen laskennan asetukset, mikä on verkon koko, minkälaista käytetäänkö toisen kertaluvun verkotusta vai ensimmäisen kertaluvun verkotusta, ja minkälainen on tuo tukiehto ja näin poispäin. Onko teillä jotain kysymyksiä tässä vaiheessa? Meillä käy kysyttävää. Paljon asiaa pienessä ajassa. Tämä oli vaan siis ihan perusteet. Ja tosiaan tästä mä en hirveästi, tai tämä ei ole kovin mielekästä näyttää tälleen kaikille niin kuin luentomaisesti, vaan ehkä tämä parempi tapa just näissä automaatioissa, että itse tutkitte, mitä mä oon tänne kirjoittanut ja miten se toimii, ja rakennatte sitten se oman automaation sen sitten hitsattujen rakenteiden ympärille. Meillä on lisätietoa noista apeista löytyy tämmöisestä osoitteesta, eli täällä on suoraan tämmöisiä niin kuin valmiita niin kuin esimerkkejä näistä skripteistä, joko Grasshopperiin tai sitten koodaukseen. Eli yksinkertaisia, miten luot palkin, miten luot laatan, miten luot tulokset. Ja sitten tosiaan meillä on sitten uusi foorumi kanssa tähän APIin liittyen, eli täältä löytyy keskustelufoorumi, ja täällä voi kysyä, että jos on joku ongelma, ja me yritetään vastata saman päivän aikana sinne, jos tulee joku kysymys. Eli tuossa on toi FemDesign APIin keskustelufoorumin osoite. Jos te Rainon haluatte käyttöön ottaa, niin ostakaa Rainon lisenssi, jos ei ole jo, ja Food for Rhino-sivulta löytyy tämmöinen, tuohon kirjoittaa vaan hakukenttää FemDesign ja painaa tuossa kohdalla install, niin se asentaa suoraan Rhinoon sen komponentin, ja sitten siinä pitäisi ilmestyä tuo FemDesign-komponentti, ja sitten voi ruveta tekemään levyjä ja kontakteja ja laskentoja ja lukemaan tuloksia. Ja jos ton C-Sharp-koodin haluaa käyttää, niin tekee uuden koodiprojektin, ja sitten vaan hakee tuolta Nuggetilla tämmöisen FemDesign-koren, eli kirjoittaa tuohon vaan hakuun Nuggetissa FemDesign, niin se löytää tuon ja painaa tuosta install, niin sen jälkeen se ymmärtää, miten noi toimii. Tässä on sitten, kun saatte tuon PowerPointin, niin tässä on muutamia koodirivejä ihan valmiina, miten luodaan tuet ja miten luodaan laskentamallia, miten luodaan kontaktit ja näin poispäin. Miten määritellään iteraatioasetukset ja minkälaisia asetuksia laskentaan laitetaan. Oliko teillä minkälaisia kysymyksiä tuosta yleisesti? Jos ei, niin meille saa myöhemminkin kirjoittaa. Ja meillä on oma API-tiimi, eli tuo Johanna on oikeastaan Riadi on semmoinen, joka osaa parhaiten auttaa teitä. Eli siihen saa myös tosiaan ottaa yhteyttä, jos on tuosta APIsta kysyttävää.
Ja tosiaan kyllä mä nyt epäilen, että mikä tahansa rakenne, mikä teillä on vähänkin yksinkertaisempi, niin sen pystyy automatisoimaan, eli pystyy korvaamaan jotain MATLAB-pohjaa tai Excel-laskentoja, ettei tarvitse aina kaikkea mitoittaa käsin. Eli ottakaa kokeiluja, ottakaa yhteyttä, jos haluatte oppia lisää. Eli jos ei ole muuta kysyttävää tosiaan, niin mä kiitän huomiosta. Ja, kaikki saa nämä materiaalit, nämä lähdekoodit ja sitten tämän PowerPoint-esityksen. Voitte vaan olla mukana tuossa listalla. Ja huomenna tulee tuonne YouTubeen, jos haluatte katsoa sitä kautta hitaammin tämän videon uudestaan. Ja jos haluatte lisää tietää detaljeista, niin meille voi ottaa yhteyttä. Pistäkää toiveita noista webinaariaiheista taas, jos on joku hyvä aihe, mistä haluatte kuulla lisää. Ei muuta kuin kiitoksia. Hetkinen, meillä on yksi kysymys vielä. Se oli vaan kiitos. No joo, kiitos takaisin.